kohta väitös alkaa. Informaatiotieteiden yksikön määräämänä kustannuksena Luisan väitöksen kauppaus. Arvoisa vastaväittäjä, arvoisa kustos, hyvät ystävät. Mitä tekisitte, jos joutuisitte selviytymään arjesta vieraassa maassa, kielitaidottomana tai tilanteeseen nähden puutteellisella kielitaidolla varustettuina? Millaista tietoa tarvitsisitte? Mistä tai keneltä lähtisitte sitä hankkimaan? Minkälaisia ongelmia ja esteitä tulisitte mahdollisesti kohtaamaan tietoa etsiessänne? Ja miltähän tuo kaikki teistä tuntuisi? Voitte nyt hetken ajan miettiä tätä kaikessa rauhassa. Ehkä jollakulla teistä on omakohtaista kokemustakin tällaisesta tilanteesta. Muut voivat kuvitella sen mielessään. Voitte vaikka laittaa silmät kiinni ja kuvitella itsenne, kenties myös perheenne, maahan, jonka yhteiskuntaa ja kulttuuria ette tunne. Olette vastikään tulleet. Ette tunne uudesta kotimaasta ketään. Teillä ei ole ystäviä, joiden kanssa voisitte puhua omaa kieltä. Reviirinne ulottuu kodista läheiselle ostoskeskukselle. Haluaisitte kovasti päästä mitä pikimmiten elämään normaalia elämää täysivaltaisena yhteisön jäsenenä. Haluaisitte jatkaa ammattinne harjoittamista, tehdä sitä, mitä olette tottunut tekemään ja missä olette hyvä. Teillä on korkea motivaatio oppia uuden kotimaan kieli ja päästä kommunikoimaan sen asukkaiden kanssa. Vaikkei teillä olisikaan kokemusta maahanmuuttajana olemisesta, saitte ehkä äskeisen opiskelu- ja mielikuvaharjoituksen avulla tuntumaan siihen. Vieraaseen informaatioympäristöön joutuminen on tietynlainen ongelma tai jopa kriisitilanne, johon ihmiset reagoivat eri tavoin, ja josta selviämiseen käytämme henkilökohtaisia, itse kullekin luontaisia keinoja aikaisempien kokemustemme ja tottumustemme perusteella. Meillä kaikilla on omat vakiintuneet tapamme hankkia, käyttää ja jakaa tietoa arjessamme. Näihin rutiineihin kuuluvat esimerkiksi viestintätapamme ja median käyttö. Joku esimerkiksi lähestyy työkaveriaan sähköpostitse. Toinen menee mieluummin koputtamaan hänen ovelleen tai soittaa hänelle. Jollekin sanomalehden lukeminen on luontevin tapa seurata, mitä maailmalla tapahtuu, kun taas joku toinen kuuntelee uutiset radiosta tai katsoo internetistä. Saamamme tiedon suhteutamme kokemuksiimme ja näkemyksiimme arvioiden, seuloin ja valikoiden yleensä aikaisempia käsityksiämme vahvistaa. Toisaalta uusi tieto voi myös muuttaa niitä ja jopa syöstä elämämme kertaheitolla uusille raiteille, ehkä joissain tapauksissa myös vaikeiltaan. Voimme valita, jaammeko hallussamme olevaa tietoa muille ja jos, niin miten. Haluammeko antaa tiedon ilmaiseksi vai odotammeko itse hyötyvämme jollain tavalla?
kaikki tämä riippuu tietysti tilanteesta. Tapamme hankkia, käyttää ja jakaa tietoa muodostavat arkisen tietokäytäntöjemme kokonaisuuden, eräänlaisen työkalupakin, joka on suhteellisen vakiintunut ja josta valitsemme kunkin tilanteeseen sopivat toiminnan välineet. Väitöstutkimukseni aiheena on maahanmuuttajanaisten arki tietokäytäntöjen näkökulmasta tarkastelu. Tutkimuksessa perehdyn Suomeen kotoutuvien kurdinaisten ja venäläisten naisten tapoihin hankkia ja jakaa työelämää koskevaa tietoa. Maahanmuuttajien omaksumilla tietokäytännöillä on yhteys heidän kotoutumiseensa ja toimimiseensa uudessa kotimaassaan yhteiskunnan jäseninä, esimerkiksi työelämässä. Tämä yhteys tulee esiin analysoitaessa keinoja, joiden varassa on mahdollista orientoitua toimintaan vieraassa ympäristössä kokonaan tai osittain kielitaidottomana. Toimintaan orientoituminen edellyttää aina tietoa ympäristön kokonaisuudesta. Kun kyseessä on yhteisö tai eri yhteisöistä koostuva yhteiskunta, tämä kokonaisuus muodostuu fyysisen ympäristön lisäksi sosiaalisesti ja kulttuurisesti muovautuneista hierarkkisista rakenteista ja merkitysjärjestelmistä, jotka luovat puitteet ihmisten toiminnalle. Ne yhtäältä asettavat toiminnalle reunaehdot ja toisaalta ovat sen tulos. Niitä tuotetaan, uusinnetaan ja muutetaan ihmisten välisessä kommunikaatiossa yhteisen merkitysjärjestelmän kielen avulla. Kieli toimii tiedon luomisen ja jakamisen välineenä. Sen avulla välittyvät myös yhteisön kulttuurisidonnaiset merkitykset, arvot ja normit sen jäseneltä toiselle. Uusi jäsen tulee osalliseksi yhteisöstä oppimalla sen edellä kuvatut toiminnan ehdot ja soveltamalla tietämystään käytännössä. Näin ollen kotoutumista on mahdollista tarkastella myös tietokäytäntöjen rakentamisen aspektista, tutkimalla siihen liittyviä tiedon hankinnan, käytön ja jakamisen tapoja. Vaikka maahanmuuttotutkimusta on Suomessakin tehty jo melko runsaasti, muuttajien tapoja orientoitua suomalaisissa informaatioympäristöissä ei tähän mennessä ole tutkittu. Aukkoja on myös tietämyksessä sosiaalisten verkostojen roolista tiedon jakamisessa. Kansainvälisestikin maahanmuuttajien tietokäytäntöihin fokusoitumas tutkimus on vasta lapsikengissä. Heidän arkielämäänsä keskittyvää erilaiset informaatioympäristöt huomioivaa tiedonhankintatutkimusta ryhdyttiin tekemään kuluvan vuosituhannen alussa. Viime vuosina on alettu huomioida myös sosiaalisten verkostojen sekä transnationaalisten eli ylirajaisten kontaktien merkitys tiedonhankinnassa ja jakamisessa. Työelämätietoon liittyviä tutkimuksia ei toistaiseksi ole vielä tehty. Näihin fokusoituva maahanmuuttajien näkökulmaan ja empiiriseen aineistoon pohjautuva väitöstutkimuksen on näin ollen lajissaan ensimmäisiä informaatiotutkimuksen oppiaineen aloja. Työllistyminen on tärkeää maahanmuuttajien kotoutumisen kannalta. Kansallisen edun mukaista on puolestaan se, että maahanmuuttajien osaamisresurssit voidaan hyödyntää mahdollisimman hyvin. Jotta työllistyminen onnistuisi, maahanmuuttajat tarvitsevat paitsi ammatillisen pätevyyden mahdollisine täydennyskoulutuksineen, myös kulttuurivalmiuksia ja riittävää kielitaitoa. Tarkoituksenmukainen tiedonsaanti on sekä työ- että koulutusmahdollisuuksista että työelämän toimintakäytännöistä on sekin työelämään pääsyn ja osallistumisen edellytys ja siten keskeistä uuteen yhteiskuntaan kotoutumisen kannalta. Faktatiedon lisäksi tarvitaan kulttuurista tietoa esimerkiksi siitä, millaisia asioita on sopivaa kysyä ja miten työnhakutilanteessa käyttäytytään. Väitöstutkimuksessani olen tarkastellut
tarkastellut tapoja, joilla maahanmuuttajanaiset hankkivat, jakavat ja käyttävät työllistymisensä ja työssäkäyntinsä kannalta oleellista tietoa. Kiinnostukseni kohteena on työelämään integroitumisen prosessi, jota kutsun työelämään kotoutumiseksi. Keskeisiä teemoja tutkimuksessa ovat työelämään valmistautuminen, työmarkkinat ja työpaikan haku, työsuhteen ehdot, työttömyys ja sosiaaliturva sekä työ- ja perhe-elämän yhteensovittamisen kysymykset. Lähestyn näitä tiedonhankinnan ja tietokäytäntöjen uudelleen rakentumisen näkökulmasta. Tutkimus sijoittuu arkisten tietokäytäntöjen tutkimuksen perinteeseen, jossa tiedonhankintaa tarkastellaan arjen käytäntöjen upotettuna ja osin sattumanvaraistenkin tapahtumien myötä etenevänä, eikä välttämättä tietoisena toimintana. Mielenkiintoni kohteena ovat yhtäältä olleet tutkittavien informaatioympäristöt ja niiden sisäinen dynamiikka, toisaalta heidän näkemyksensä siitä, millainen merkitys tiedolla, sen hankkimisella ja jakamisella on heidän elämäntilanteessaan. Suomeen tulo ja kotoutuminen on maahanmuuttajalle elämäkerrallinen kakkoskohta, jossa hän joutuu modifioimaan henkilökohtaisia tietokäytäntöjä, eli totuttuja tiedon hankinnan, jakamisen ja käyttämisen tapoja. Tietokäytäntöjen uudelleen rakentamisen olen fokusoinut työelämätiedon hankintaan ja jakamiseen. Termillä työelämätieto tarkoitan työpaikan hankkimiseen, työelämän lainsäädäntöön ja työpaikkojen toimintakäytäntöihin liittyvää formaalia tai dokumentoitua ja informaalia eli henkilökontaktien kautta saatavaa tietoa. Tutkimukseni tärkein tavoite on ollut tehdä näkyväksi sitä, miten monenlaista tietoa suomalaiseen työelämään pääsy ja siinä toimiminen edellyttävät. Maassa pysyvästi asuvan kohdalla näiden asioiden oppiminen tapahtuu niin pitkän aikavälin kuluessa, että se on vaikeammin jäljitettävissä. Pyrkimyksenäni on ollut lisätä ymmärrystä siitä, kuinka maahanmuuttajat rakentavat ja merkityksellistävät tietokäytäntöjä omassa arjessaan, kotoutuessaan uuteen yhteiskuntaan ja toimiessaan erilaisissa yhteisöissä. Ihmisten liikkuvuuden lisääntyessä tarvitaan tietoa eri maahanmuuttajaryhmien elämästä, jotta sekä heidän että vastaanottavan yhteiskunnan sopeutuminen tilanteeseen olisi helpompaa. Tutkimus luo perustaa maahanmuuttopoliittiselle lainsäädännölle ja sen toimeenpanolle. Se on pohjannut toimintasuosituksille ja hyville käytännöille, joiden tarkoituksena on edistää maahanmuuttajien kotoutumista. Näiden avulla voidaan kehittää viranomaisten, järjestöjen ja alan muiden toimijoiden välistä yhteistyötä entistä toimivammaksi. Tutkimuksen ja käytännön työn välinen vuorovaikutus on erityisen tärkeää silloin, kun tavoitteena on epäkohtien poistaminen tai ongelman ratkaiseminen. Vaikken kuvittelekaan tutkimukseni ratkaisevan maahanmuuttajanaisten työllistymisen ja erilaisissa työyhteisöissä toimimisen ongelmia, toivoisin nostavan esiin heidän arkeensa liittyviä tiedon saatavuuteen ja käytettävyyteen liittyviä pulmatilanteita ja kipukohtia. Näiden ongelmien ratkaisemisessa avainasemassa ovat tiedon tuottajat, viranomaiset, järjestöt ja muut yhteiskunnalliset organisaatiot. Uskon tutkimukseni tarjoavan arvokasta tietoa paitsi akateemisille yhteisöille, myös näille tahoille. Ja hiukan tavanomaisesta poikkeavan lukukokemuksen vähemmän akateemisille ja virallisille omaisilleni ja ystäville. Toivon sen auttavan murtavan jäätä niin sanottujen kantasuomalaisten ja maahanmuuttajien välillä. Toivon sen olevan avuksi kulttuurien välisissä kohtaamisissa, tapahtuivatpa ne työvoimatoimiston tiskillä, työpaikoilla, suomen kielen kurssilla, kaupan vihannesosastolla, kuntosalilla tai kerrostalon pihalla. Tutkimustuloksista kuulette sitten myöhemmin. Antoisaa väitösesitys. Pyydän teitä, arvoisa dosentti Isto Huvila
informaatiotieteiden yksilön määräämänä vastaväitteenä esittämään ne muistutukset, joihin katsotte väitöskirjani antavan aina. Maisteri Arni Taipaleen väitöskirjatutkimuksen aiheena on maahanmuuttajanaisten tietokäytännöt ja kotoutuminen Suomeen työelämätiedon näkökulmasta. Tutkimuksessa syvennetään Suomessa asuvien kurdi- ja venäläisten voimin hankkia ja jakaa työelämää koskevaa tietoa. Arni Taipaleen tutkimuksen tavoitteena on lisätä ymmärrystä tavoista, joilla maahanmuuttajat uudelleen rakentavat merkityksellistä tietokäytäntöjen omassa arjessaan kotoutuessaan vieraaseen yhteiskuntaan ja toimiessaan erilaisissa yhteisöissä. Tutkimus pyrkii tarkastelemaan maahanmuuttajien informaatioympäristöjä, niiden toimintaa ja maahanmuuttajanaisten näkemyksiä siitä, millainen merkitys työelämätiedolla sen hankkimisella ja jakamisella on ollut heidän ennen Suomen muuttoa ja sen jälkeen. Työelämätiedolla annetaan tarkoittaa lainaus työpaikan hankkimisen työelämän lainsäädäntöön ja työpaikkojen toimintakäytäntöön liittyvää formaalia ja dokumentoitua ja informaalia henkilökohtaisten kontaktien kautta saatavaa tietoa, mitä puhumme meillä nettiossa. Vasaiset tutkimuskysymykset ovat, miten Suomeen muuttaneet venäläiset kurditaustaiset naiset hankkivat, jakavat ja käyttävät työelämää koskevaa tietoa hakeutuessaan avoimille työmarkkinoille sekä toimiessaan työyhteisön jäsenenä, miten henkilökohtaiset tietokäytännöt rakennetaan uudelleen työelämään kotoutumisen kontekstissa ja millaisia yhteyksiä tiedon hankinnalla ja tiedon jakamisella on voimaantumisen ja osallisuuden kokemukseen. Maisteri Arni Taipaal on lähestynyt tutkimuskysymyksiä haastattelulla 14 venäläistaustaista ja 14 kurditaustaista naista. Haastatteluun osallistuneet naiset ovat iältään 22–50-vuotiaita ja olivat haastattelujen aikaan asuneet Suomessa yli 5 vuotta. Käytännössä he ovat muuttaneet siis maahan 90-luvun puolivälistä 2000-luvun puolivälin välisenä aikana. Haastattelussa on hyödynnetty menetelmänä episodihaastattelua ja aineiston analysoitu teema-analyysin ja narratiivisen analyysin avulla. Tutkimuksen teoreettisena lähtökohtana ovat osallisuuden ja voimautumisen käsitteet ja se, miten tietokäytännöt savolaisen määritelmän mukaan ymmärrettynä liittyvät koko prosesseihin ja kiinteän autana kotoutumiseen uuteen kulttuuriympäristöön. Tutkimus osoittaa, että maahanmuuttajalaiset hankkivat ja käyttävät tietoa monilla eri tavoilla ja tiedonhankinnan ja käytön tavat ovat sidoksissa yksilöiden näiden lähipiirin elämäntilanteeseen. Sosiaalisella suhteella on merkittävä rooli työelämätiedon hankinnassa ja siinä, miten työelämään kotoutuminen etenee uudessa kotimaassa. Erityisen suuri merkitys vaikuttaisi olevan sosiaalisella suhteella suomalaisiin, joskin Arni Taipaal osoittaa myös, että toisinaan oman lähipiirin merkitys työelämätiedolla ehkä voi olla huomattava. Maahanmuuttajien tiedot suomalaisesta työelämästä ennen maahanmuuttoa ja vielä jonkin aikaa sen jälkeen olisivat olevan suhteellisen vähäiset. Aktiivisen tiedon hakemisen lisäksi maahanmuuttajat saavat tietoa myös kohtaamalla tietoa vahingossa, ja delegoimalla tiedon hankintatehtäviä muille. Tietoa jaetaan sekä muiden maahanmuuttajien että kansalaisten kanssa, joskin tutkimustulokset osoittavat mielenkiintoisesti, että tiedon jakaminen ei aina suinkaan ole pyyteetöntä, vaan tiedosta käydään kauppaa ja sitä myös timitetään toisilta omainen verkossa. Tutkimus selittää tietokäytäntöjen muovautumista ja haastateltujen informaation työelämään kotoutumista voimaantumisen ja osallisuuden uuden kotimaan yhteiskuntaan suhteutettuna lisääntymisen prosessina. Maisteri Arni Taipaal nostaa tulosten joukosta esiin myös koko joukon muita mielenkiintoisia näkökulmia, kuten
hyvätkin ystävät ja läheiset sukulaiset saattavat tuntea pesillä johonkin vuosikohtaa. Sen sijaan ne informaatit, joilla vain tähän kontaktiin on ulkopuolelta, kun kyllä tiedonsaannissa on erityinen riippumatta kontaktien laadusta. Näistä nämä asioista. Mikä on kontaktien laadun merkitys? Tämä mahdollisesti ehkä reipua oikeasti mitään pakoisia heikkoisia siteitä, mutta niin, tässä kappaleessa se perusajatus on se, että kun sosiaalinen verkosto on laaja, niin siinä on paljon sekä heikkoja että vahvoja siteitä. Ja silloin niin kun niiden verkoston eri toimien välinen interaktio on niin monisyistä Mielen joukossa on muutamia hyvinkin aktiivisia kotipaikkakunnallaan paikallisen venäläisen yhdistyksen toiminnassa mukana olevia ja ihmisiä, jotka on halunnut edistää tai ylläpitää sitä omaa kulttuuria monin eri tavoin kielellistä. Voisiko ajatella, että diaspora tai diasporisuuden käsitteen liittyisi jotenkin erityisesti työelämän tiedonhankintaan tai Mutta jotenkin itse valitsin ihan lähtökohdaksi tämmöisen holistisemman näkemyksen. Osoittautututkimuksen edetessä niin toimivammaksi tavallaan jotenkin niin vastasi myös tutkittavien kokemusmaailmaa paljon. Joo, se vaikuttaa ihan ja toisaalta myöskin, että tällainen informaatiotutkimuksen näkökulmasta, niin tämän tyyppinen malli on ehkä, tai siis on varmasti vaikuttaa paljon käyttäjien näkökulmalta ehkä seuraavaksi se työryhmä ja tutkimusehdotukset olisi just tämmöisestä. Kyllä tässä on ehkä enemmän nimenomaan, että sä pystyt tällä tavalla pistämään painoa tähän tietokäytäntöihin, eikä niinkään sitten tähän kotoutumiseen, joka on se kyllä taas tietysti suhteessa tietokäytäntöihin, mutta se on osa tätä tutkimusta. Joo, ajattelen, että se on kirjoittamisella. Erinomaista. Sitten täällä sisäkehällä ja täällä on mikä tämä keskeinen juttu on tietokäytännöt, osallisuus ja voimaantuminen, koska sitten täällä seuraavassa tai valmiin päivitetyssä versiossa, joka on myöhemmin väitöskirjassa, niin siellä sitten tulee vähän nuolien mukaan kuvioon. Palvelin nuolisesti myöhemmin, mutta tässä voisi esittää kysymyksen, että kun puhutaan osallisuudesta ja voimaantumisesta, mutta en sitten miten olisi tämmöinen niin epävoimaantuminen tai epäosallistuminen. Onko ne mukana tässä kuviossa? Tai kannattaa se mitenkään järkevää edes puhua? Voiko tämmöistä tapahtua? Niin. Mä ymmärtäisin tällä epäosallisuuden sellaista osattomuuden kokemusta, että ei pääse porukoihin mukaan yhteiskunnan alueelle. Voisi olla epävoimaantuminen. Voisi olla lannistumista ja masentumista ja lamaantumista, joka nousee siitä kokemuksesta, että ei pääse osalliseksi. Siinä mielessä kyllä ne on tässä tutkimuksessa läsnä koko ajan lantin kääntöpuolella. Joillain haastatteluilla oli tällaisia kokemuksia ja niistä sitten kertoo, miten heistä tuntuu, että oli sellainen näkymätön seinä heidän ja suomalaisten välillä. Ja se sitten kärjistyi just siihen, että kun ei vaan pääse töihin ja kuinka haluaisi porukoihin mukaan siinä, missä muutkin. Ja sitä kautta niin osalliseksi suomalaiseen yhteiskuntaan. Se jotenkin vielä kärjistyy siinä työllistymiskysymyksessä. Yhtenä tutkimuksen menetelmänä sä olet käyttänyt tämmöistä narratiivista analyysiä ja olet hyödyntänyt urjia, erilaisia
se, joka erottaa nämä tarinat toisistaan. Et mikä näissä tarinoissa on se, mikä tekee tarinasta lensausta ja mikä tekee tarinasta luomista ja näin edespäin. Tietyllä tavalla jotenkin hiukan kuitenkin tuntui siltä, että kaikissa oli omia myyräpähkiä ja enemmän pähkiä lailla luomista. Ja pidän pohtimaan sitä, että olisiko mahdollisesti liittyen näiden haastateltaviin myös omaan asennoitumiseen tai tunteisiin tai tämmöiseen siihen tarinan perussa. Ja sitten, että mitä näistä strategioista, jos nyt haluaa yritysterveellisyydestä, niin tässä on tehnyt, niin mikä on hyödynnetty eniten. Miten niihin vastoinkäymisiin on suhtauduttu? Onko oma tavoite pysynyt kirkkaana mielessä vai onko sitten tullut tavallaan saanut sekaisin, että mitä minä oikeastaan haluan ja mitä uskon, että voi itse tehdä. Se erottaa mielessä. Olin saanut seminaarissa, jossa oli televisiotutkija Jason Nivel pohti metaforien käyttöä ja että metaphor, everything looks like that metaphor. Ja jotenkin tämä on hiukan tällaisen ajankohtaisella tässä yhteydessä. Onko mahdollista niin, että maahanmuuttajalaisten tiedonhankinnasta tai tietokäytännöstä on tullut ehkä enemmän murjehtimista tutkimuksessa tai miten sä luet tätä metaforaa vaikutusta tutkimustuloksiin? Onko se voinut vaikuttaa, siis se on vaikuttanut tätä positiivisesti, koska ja se on antanut mahdollisuuden saada esille sellaisia tuloksia, joita varmasti muuten ei olisi niinkään voinut saada tai ainakaan esittää tai tuoda niitä niin selkeästi esillä, mutta onko kaikki maahanmuuttajalaisten työvälittäjät työkäytännön purjehtimista vai? No, näkisin sillä tavalla, että se on esimerkiksi tuloksia, vai sitten siihen ilmaisun, niistä kirjoittamista, se on helpottanut.
lämpiä, että ne tukuttavat hyvin vaan siitä syystä, että niitä on oikein miellyttävä ja mielenkiintoista lukea. Tutkimustuota uhkatietoa informaatiotutkimuksen alalla tarkastelemalla tämmöistä arkielämän ja tiedonhankinnan ja käytön alueita, joita on tutkittu kansainvälisesti ja Suomessa erityisesti tähän. Ja aiheeseen liittyvän tutkimuksen läheisyyttä voi kyllä hieman kummastella sekä sen ajankohtaisuuden että käytännöllisen merkityksen näkökulmasta, mutta myös informaatiotieteellisestä näkökulmasta, koska selvästi näyttää, että hyvän tutkimuksen tapa, niin kuin tässä jo totesin, niin väitöskirja vastaa koko joukkoon kysymyksiä, mutta nostaa esille hyvin runsaasti uusia kysymyksiä, joihin kovasti toivon, että väittelijä ehtisi ottaa joskus tulevaisuudessa, ja jos ei muuten, niin hän voi antaa hyviä vinkkejä ja muille tutkijayhteisöille. Erityisesti arkielämän tietohankinnan tutkimuksen näkökulmasta maahanmuuttajia voi katsoa olevan hyvin kiinnostava ryhmä. Ja muihin kuviteltavissa oleviin ryhmiin, niin maahanmuuttajien keskuudessa tietokäytäntöjen muutoksen ja rakentamisen tutkimukselle avautuu hyvin runsaasti uudenlaisia mahdollisuuksia nimenomaisesti tämän kotoutumisen ja uuteen ympäristöön ja uuteen maahan liittymisen näkökulmasta. Arkielämän tutkimus lisää ymmärtämystä siitä, mitä maahanmuuttajien aiheet hankkivat tietoa ja miten niiden tiedonhankinnan strategiat muuttuvat ajan kuluessa. Ja tiedolla on myös käytännöllistä merkitystä sekä maahanmuuttajien kanssa tehtävän työn suhteen että sitten myös muussakin yhteydessä, muun muassa informaatiolukujen ja muiden ajankohtaisten asioiden näkökulmasta. Kaikki yllä mainittu ja tänään käyty keskustelun huomioon ottaen tulen esittämään, että tutkimus maahanmuuttajalaisten työelämätietoa etsimässä tutkimuskotoutumisen tietokäytännöstä hyväksytään akateemisena väitöskirjana. Kiitän kohteliaimmin kunnianarvoisaa vastaväittäjää sekä arvoisaa kustosta että yleisöä. Tämän jälkeen kehoitan niitä arvoisia läsnäolijoita, joilla on jotakin muistuttamista väitöskirjaan vastaan tai haluavat sen johdosta esittää kysymyksiä, pyytämään puheenvuoron kustoksella. Kun olet valinnut tutkimuksesi metateoriaksi narratiivisuuden, joka ikään kuin on sen suurimman sateenvarjon sosiaalikonstruktionismin ehkä fenomenologisen hermeneutiikan tieteen teorian suuren sateenvarjon alla. Ja siihen jollakin lailla liittyy se, että puhe käytännössä niin kieli ei pelkästään kuvaa todellisuutta, vaan myöskin konstituoi sitä koko ajan. Minulla henkilökohtaisesti on laadullisesta tutkimuksesta sellainen kokemus, että siinä usein käy myöskin niin, että tutkimusprosessin aikana tutkija ikään kuin tulee kuljetetuksi uusiin mielen maisemiin, ikään kuin tapahtuu tämmöinen transport-ilmiö, jossa sen jälkeen ikään kuin tutkijan on mahdollista nähdä asioita uudella tavalla, kokea uudella tavalla tai ehkä hän tulee muistutetuksi jostakin, joka ei ikään kuin olisi tapahtunut ilman tätä tutkimusta. Ja tämähän on periaatteessa, jos ajattelee semmoista perinteistä objekti-subjekti-dualistista asetelmaa, niin ikään kuin laadullinen tutkimus koko ajan pehmentää subjekti-objekti-suhdetta ja olisi mielenkiintoista kuulla, että jos olet kokenut tämän kuljetetuksi tulemisen ja ikään kuin tällä hetkellä, jos tekisit uudestaan tutkimusta näistä kysymyksistä, jotka aukesivat, niin olisi mielenkiintoista kuulla, missä olet tällä hetkellä. Ja tunnistatko tämän että tutkimus on vienyt sinut uuteen paikkaan? Ja jos, niin missä se paikka on tällä hetkellä? Näköalapaikalla. Ja mitä näköalapaikalta tällä hetkellä näkyy? No, niin kuin toivottavasti mun puheenvuorosta ja vastaväitteen loppukoonnista tuli ilmi, niin näköalapaikalta avautuu laaja maisema mahdollisia tutkimuksen avautuvia polkuja moneen suuntaan. Että olen hyvin tyytyväinen
esimerkiksi jos olisit tutkinut vaikka perhesuhteita tai jotain, niin että onko työelämätieto ja työelämätiedon hankinta niin aihepiirinä mahdollisesti ehkä suhteessa kovinkin helppo aihepiiri käsitellään nimenomaan tässä tapauksessa sinun äidinkielellä eikä tutkimuskohteiden äidinkielellä. Ja jos näin on, niin oliko tämä vain onnellinen sattuma vai oliko aihepiirin rajaaminen, oliko tällä jotain vaikutusta aihepiirin rajaamiseen? Vastaus johdattelevaan kysymykseen on myönteinen. Ja sitten aiheenvalintaan sillä ei ole merkitystä. Mä olen kyllä näistä työllistymisnäkökulmista alusta alkaen kiinnostunut. Onko vielä kysymyksiä? No, en ole kans sitten vielä kerännyt lukea mutta tuossa on esityksen aikana niin sellaisen, että tuolla oli liitteissä niin oli vähän kuvattu näiden kurdinaisten ja näiden venäläisten naisten koulutustaustoja. Miten sieltä niin kun tuli niitä eroja, jos miten ne hankki sitä tietoa? Oliko niissä niin eroja tässä koulutustaustassa? Nämä venäläiset olivat huomattavasti paremmin koulutettuja kuin nämä kurdinaiset. Niin siinä tiedon hankinnassa ja siinä tiedon saannissa, niin nousi sieltä jotain sellaisia eroavaisuuksia näiden kahden kansallisuusryhmän välillä. Yllättävä tutkimustulos, siis mikä itseäni yllätti tutkimuksen tuloksessa, oli se, että se koulutustaustan merkitys siinä oli vähäisempi kuin tämä olin ajatellut aikaisemmin. Että se tuli muita tekijöitä esiin, perhesuhteisiin liittyvää, sen elämäntilanteeseen laajemminkin, muuttosyyt tällaisiin liittyvät. Vastasinko riittävästi? Onko vielä kysymyksiä? Kysyisin semmoista, että tässä kielikysymyksessä ollaan muistettu keskustelua, että siinä rekrytointi-ilmoituksessa, kun etsit näitä haastateltavia, niin oliko siinä sanottu, että haastattelet suomen kielellä vai tuliko se sitten vasta niin, kun tapasitte selville, ja oliko sille mahdollisesti merkitystä, että ei ollut tutkia tarjolla, jos ajatellaan niitä kotiäitejä, jotka ei ole vielä osallistuneet näihin kielikoulutuksiin, mitä on tarjolla, että kuinka sitä tulkikysymystä Mä en tehnyt sellaista kirjallista etsitään haastateltavia ilmoitusta, niin mä käytin mun kontaktiverkostoja just maahanmuuttajan kentällä, kentän toimijoihin, työvoimaviranomaisia ja sosiaalityöntekijöitä, kotoutumiskouluttajia ja kotoutumisalan ammattilaisia. Jotka sitten välitti viestiä eteenpäin ja mainitsi asiasta tällainen. Itse olin sitten jossain tilaisuuksissa kursseilla puhumassa tästä alussa olevasta tutkimuksesta, tutkimusprojektista ja sitten kerroin, että etsin haastateltavia ja silloinkin kerran, että haastattelut käydään pääosin suomen kielellä. Mä olin siinä vaiheessa vielä avoinna sillekin vaihtoehtoille, että jos joku haluaa tuoda että miten mä siihen suhtaudun. Mutta sitten aika nopeasti rajasin mielessäni sen vaihtoehdon pois, koska mä pidin hyvin ensiarvoisen tärkeänä sitä välitöntäkontaktia. Jos siihen olisi tullut tulkki väliin, niin semmoista vuorovaikutusta ei olisi päässyt syntymään. Mutta jos sen olisi saanut tehdä tulkin välityksellä, niin kyllä siitä tutkimusaineistosta olisi tullut toisen näköinen. Mä olen oikein tyytyväinen siihen valintaan, mikä tehdään. Onko vielä kysymyksiä? Niin, siinä taisi olla kaikki. Ei luista päätöskuvaisuuden päättämistä.
tavatonta. No niin, seuraavaksi ohjelmassa on kahvitus, kakkukahvit, mutta ne on nyt tuolla toisessa rakennuksessa, joten mä pyydän teitä, takit voi jättää tänne, niin pyydän teitä nyt sitten seuraamaan perässäni sinne kakun ja kahvin ääreen. Niin,